Alussa oli vesitie, vene ja soutaja. Sitten saatiin maantie, myöhemmin rautatie, vihdoin ilmatie. Linnun silmin saa vaikutelman kuin tulisimme yhäkin Euroopan kaukaiselle viheralueelle. Pohjois-Kallaveden maisema sekä Puijon suurtorni muistuttavat kuitenkin, että ihminen on lähellä, suorastaan läsnä. Jos matkalainen sattuu kesäyönä Kuopion keskustaan, voi vastaan tulla kokonainen puutalo. Sitä viedään hellävaraisesti museokortteliin, jotta se voisi välittää sanomaa kaupunkiperinteestä. Rajun muutoksen aikana ihmiset eivät tuntisi kaupunkiaan, ellei olisi jotain pysyvää. 200-vuotias asemakaava, jossa joka toinen katu oli kapea rännikuja, on alkuperäiseltä ilmeeltään pirstoutumassa. Vielä tapaa keskustassa rännikatuidylliä. Vielä voi nähdä talonmiehen lakaisemassa kaupunkia puhtaaksi. Mutta idyllin kääntöpuoli todistaa rajusta muutoksesta. Kaupunki on muuttumassa monien muiden kaupunkien tavoin nykyaikaiseksi, mutta vähemmän persoonalliseksi. Kun kuningas Kustaa III oli vuonna 1782 perustanut Kuopion, oli kaupungissa 10 vuotta myöhemmin 751 asukasta. 100 vuotta myöhemminkään ei asukkaita ollut enempää kuin 10 000. Alku ei ollut päätä huimaava. Omalla vuosisadallamme asukasluku on ylittänyt 70 000 rajan ja vuosisadan loppuun tultaessa ennakoidaan kuopiolaisia olevan 100 000. Nykyinen Viitostie on rakennettuna yhteytenä kaupungin ikäinen, siis noin 200-vuotias. Tämän päivän moottoritie edustaa virtaviivaa, liikenne on lakkaamatonta virtaa. Tämän virran rinnakkaisvaikutus kaupungin kasvuun on saumaton. Elinkeinovapaus pullisti purjeita, taloudellinen liberalismi tarjosi myötälaitaisen ensimmäisen Saimaan kanavan aikana. Kuopiolaiset kuunarit kulkivat kaukomerellä. Saimaan kanavan olemassaolon 3 vaihetta ovat heijastuneet herkästi Kuopioon Saimaan vesialtaan latvavesille. Tämän kauden viimeisenä saavutuksena tuli syväväylä, jota myöten Kuopioon pääsee niin kappaletavaralastissa kyntävä pykälälaiva kuin öljytankkerikin. Elinkeinojen alkupäässä olivat käsityöt, elintarvikeperinteen alkupäässä kalakukko. Teollisuuden peruselementtinä oli kauan pelkästään puu sekä puun jalostus. Yhäkin teollisuuden aloista suurin on juuri puunjalostusteollisuus. Itä-Suomessa puuta on pahoina päivinä syöty, hyvinä aikoina myyty. Toiselle tilalle nousi yllättäen vaatetus- ja tekstiiliteollisuus. Se alkoi ompelukoneesta, kotityöstä, perheenemäntien kätevyydestä. Tällä hetkellä kuopiolaisia valmisvaatetuotteita viedään kaikkiin ilman suuntiin. Teollisuuden aloista 3. tilalla on metalliteollisuus. Metalliteollisuuden perinteet tulivat laivojen mukana pitkin vesiväyliä. Konepajaa tarvittiin ja konepajoja syntyi. Toisen maailmansodan jälkeen Kuopio kasvoi ulos kaavoistaan. Täsmällinen ruutukaava repesi. Omakotialue on suomalainen elämäntapa. Se on nykyaikainen kompromissi urbanismissa. Paine keskustasta ulospäin on ollut keskipakovoimaa, mutta pako keskustasta kohtasi tyypillisen esteen kunnan rajan. Tässäkin mielessä tuli alueliitos välttämättömäksi. 400-vuotias Kuopion maalaiskunta fuusioitui 200-vuotiaaseen kaupunkikuntaan.
Kerran oli Puijonmäen ja kaupungin välissä paljon peltoa, metsää ja laidunta. Tämän päivänä Puijon laakso asettuu väljästi rakennettuna lähiönä upeaan ympäristöön otsoonipitoisessa ilmastossa. Puijon suurtornissa käy vuosittain 150 000 maisemanpalvojaa. Nykyinen torni on jo 3. samalla paikalla. Ensimmäinen tehtiin puusta, toinen tiilestä, 3. teräsbetonista. Lähes 200 000 vuosittaisesta matkailijasta ulkolaisten osuus on 1/3. Kuopiossa toimii ammattimainen kaupungin teatteri omassa talossaan ja kaupungin orkesteri on ammattiorkesteri. Kaupungin kulttuuribudjetti on keskisuurten kaupunkien kärkipäässä. Kauniissa, kuopiolaisten mielestä myös kalliissa, kirjastotalossa on lähes 300 000 teosta. Lainaukset ovat ylittäneet 1 000 000 lainauksen määrän vuosittain. Ortodoksinen kirkkomuseo kertoo idänkirkon pitkistä yhteyksistä ihmiseen, aikaan, ajattomuuteen. Evankelis-luterilaisessa kirkossa kivi muuttui sanaksi 400 vuotta sitten. Kirkko pysyy, sen palvelijat vaihtuvat. Kahdesti Kuopiosta on tullut piispan kaupunki, toisella kerralla pysyvästi. Kuopio on myös koulukaupunki. Peruskouluun siirryttäessä ylä- ja ala-asteen koululaisia oli runsaat 10 000 ja heillä 520 opettajaa. 8 vanhasta lukiosta tuli peruskoulun yläasteita. Ankaralla latinan ilmeellä varustettu Kuopion lyseo on niistä vanhin. Saatuaan lääketieteellisen korkeakoulun Kuopio sai 500 lääketieteen opiskelijaa. Vuosikymmenen loppuun tultaessa heitä on noin 2000. Puijo on napa, hiihto ja mäenlasku elämäntapa. Ensimmäisistä Puijon kisoista kuulutettiin kirkoissa, nykyisissä kisoissa perinne höyryää muiden tiedotusvälineiden varassa. Aurinko mukava. On oikein. Aurinko on ollut joskus vähän liikaakin eilen täällä. Meinas lumeet hävitä mäistä. No. Onnea matkaa, Jussi. Numero 67, Keijo Tarvonen Kangasniemen Kalskien lähestymässä 10 kilometrin. Sehän rupesi menemään hyvin. No kyllä. Miten pitkät nuohi sukset on? 2,20. Se riittää. No kyllä ne riittää, kun nykyään on niin tiukat kurvit, että muutenkin on hankaluuksia. Joo, niin minä olen huomannut. Urheiluperinteen kärki on kuitenkin tätä nykyään Väinölän niemellä. Keltamusta väri, perinteinen Savon väriyhdistelmä, on kuulunut Kuopiossa jakamattomien ilojen joukkoon. Vesielementti avautuu myös pitkän pimeän aikana. Kuopio sai uimahallin 1960-luvun lopulla. Ensin opitaan puhumaan ja kävelemään, sitten uimaan. Nyt! Alussa oli metsästys ja kalastus. Tässä palataan sangen kauaksi, mutta pysytään kuitenkin Kuopion aluevesillä. Kiire ei ole tehokkuutta, eikä tehokkuuden tarvitse olla kiirettä. Vanha savolainen viisaus opettaa, jos haluat saada suusi hyvään asentoon, sano muikku.
Jos Puijo on napa, on myös kauppatori, kohtaamispaikka ja elämäntapa. Vuotuinen avaus tapahtuu tammimarkkinoilla. Markkinoista ei mainita muualla kuin vanhassa almanakassa, mutta ihmiset osaavat tulla markkinoille, koska markkinoille on tultu sukupolvesta toiseen. Markkinaperinne edustaa arktista kansanhuvia, tämän leveysasteen karnevaalia. Niin monena iltana on täytynyt polkemalla pistää rahat lompsaan, kuin muuten saa menemään. Ja jos löytyy 20 markkaa kyllä, niin ei muuta kuin hikkasu. Kesällä Kuopio tanssii ja soi. Kansanjuhla valtaa torin ja teatteritalossa esiintyvät tanssiryhmät idästä ja lännestä. Mitenhän tämä rupeaa ruskottelemaan nyt? Lähtö on aina yhtä tarmokas. Pyykkilaituri sekä sauna eivät edusta pelkkää puhtautta, vaan sen lisäksi mielenterveyttä. Hyvä on residentti, ja saisi tulla vielä eteen niin päin, ja onko nyt selvä? Homma. Hevonen ei ole sukupuuttoon kuollut, vielä kulkee vossikka. Rännikatujen varsilta voi vielä löytää väärentämätöntä puhetta. Se tulee alkulähteiltä sekä sen vuosisadan alusta, jonka loppupäässä kaupunki muuttuu yhä rajummin eurooppalaiseksi kaupungiksi näillä pohjoisilla viheralueilla sinisten järvien syleilyssä.